Niin sunnuntai ja ajattelin tässä, kun on vähän rauhallisempi päivä, niin tehdä semmosen pikku työkooste, että missä sitä on oltu elämän aikana ja mitä tehty. Harmi vaan, kun silloin ei ollut puhelimia semmosia, millä kuvata. Videokamera oli, mutta sitä nyt ei viittinyt raahata mukana. Joo, ja varmaan eni osa kuvista on hävinnytkin. Puhelinten mukana silloin, kun se tuli nuo ekat. Olihan ne hirviä pikselimössyä, mutta katsotaanpa mitä löytyy. On se tämänkin aika homma tuolta skannerin kautta vettää näitä kuvia. No, kyllähän se päivä menee tässä. Aloitetaan vaikka tuosta 2000 vuoden jälkeen luvun armeijan. Kävin maanrakennuskoulu ja sitten mä pääsinkin töihin tuohon kaatopaikalle ja ensimmäinen kaivinkone oli JCP. Ja sitten lähdettiin jossain vaiheessa järvenpäähän tekemään tarjoustalon pohjaa. Se oli joku 7000 neliöä. Siellä kävi kaiken näköisiä työukkoja ajamassa vähän sisulle ja Wüllerin laatikko, niin totta kai se hajosi. Sitten siellä oli kaiken näköisiä kaivinkonekuskejakin, jotka repi oman kopiin irti. Mutta siitä ei paljon enää ole kuvia missään. No, onpa ihme, ei näytä tuota kuvaa, kun laittaa tähän se. Mutta joo, vanhin poikakin pääsi silloin vähän puikkoihin, kaivinkoneen puikkoihin. Ja no se on jo yli 20-vuotiaasti. Tuosta on aikaa. Joo, sittenhän mä jäin vähäksi aikaa kotiin ja lopulta lähtiin murskahommiin. Ensin mentiin Mäntsälään ja no sillä työmaallakin ihan vähän panosta ja taisi olla pikku pienissään, niin siellä räjähti kiveet meidän kahvikoppiin. Niin siinäkin oli hengenlähtö lähellä, mutta joo, sitten siitä kaikki Jyväskylästä Helsinkiin siirrettävä asema, niin käytiin kylästä kyllä ja yleensä semmoisia yksityisiä monttuja, niin siellä murskailemassa. Joo, ja Mäntsälän jälkeen muistaakseni lähdettiin Jyväskylään tekemään voimalan pohjaa. Siellä oli isot mestat. Ja niistäkään ei ole paljon kuvia, mutta jotta, että sä sieltä ylhäältä sai syöttää ja oli vaikeita paikkoja murskille, mutta kyllä ne sinne meni. Vanha 320 doosani vaihtui 420. Sillä sai sitten vähän paremmin syötettyä enemmän tavaraa. Sitten meillä oli 980 pillari, hyvä kone, välillä 66 lisäksi. Mutta kuuntelepa tätä biisiä. Mä olin korkealle, kun sarvilleen tullut fasilia ja näin sinun kauniipuja kaikki on kuvat kirsaa. Mua kun mä kävelen, mä oon niin leija. Siga mua kun on vaari, mä oon niin leija. Siga mua kun mä hymyilen, mä oon niin leija. Siga mua kun mä Joo, sitten samassa paikassa oli monesti monta murska-asemaa ja sielläkin yksi kaveri vetäisi tuon pillarin pimiässä niin rotkon reunalta alas ja pyöri ympäri. Onneksi ei käynyt mitenkään. Kestävä hytti on. Joo, siellä tehtiin justiinsa remontit kaikki itse. 200 tuurissa painettiin, yöllä tehtiin remontit ja tämmöiset, niin siellä sitä oppii tekemään töitä, jos haluaa, että piiskat juoksee ja rahaa tulee tilille. Meillä oli 110 etupää, joka itse muokattiin, että tulee isompaa tavaraa sieltä ja 550 jälkipää, joka piti aina purkaa siirron ajaksi. Se on niin iso, että joo. Ja välillä oli sitten välikoneita ja kaikkia tuolla 300. Parhaimmillaan vielä syötti etupäätä, kun auto oli jo siinä valmiina ottamaan kyytinsä ja kiire. Itellä oli yleensä semmoisia määräaikaisia sopimuksia, että jonkun aikaa ja sitten käy taas kotona, kun siellä oli aika vaikea saada lomaa. Mutta aina pääsi takas töihin. Joo, kyllä ennen tehtiin niin kaikki itse ja sitten montaa lajiketta aina kerrallaan tällä meidän jälkipäälläkin, mutta tuli sitten 500 hitaatsi, niin kyllä rupesi syöttö taas nopein. Joo, silloin joskus oli tämä MySpace. Täältä löytyi mun käyttäjä kyllä. Mutta täällä olisi kuvia, videoita, täällä on räjäytyksiä ja kaikkia mahdollista, mutta ei nämä näy. Näitä ei pysty katsoa ennen.
Oi harmi. Joo, ja tuommoisella yksityisellä montuilla kun ollaan, niin pikkusenhan siinä tuli juopoteltua aamu 5 asti ja 6 töihin ja sitten vähän tehtiin jossain vaiheessa puita nuotioon. Meillä oli jostain ihmeen kummasta niin dynamiittia ja sitten meillä oli räjähelankaa. Räjähelankaa kun veti puu ympärille, niin sitähän ei paljon jäänyt sitä puusta, että sitä tuli oikeasti hammastikkua. Ja sitten joskus aina just joutui räjäyttää nuo leuat irti, niin siitä sitä oli varmaan jäänyt sinne meidän kahvikoppiin. Mutta joo, se oli sen verran rankkaa tuo 5 vuotta, mitä siinä meni, että tuli joku burnout varmaan tai väsymys, niin sitten jäin kotiin. Ja sitten jossain vaiheessa mä olin ollut kotona jonkun aikaa ja soitti sieltä uudelleen, että tuukko taas murskalle, että asemapäälliköksi. Mietin kyllä pikkusen aikaa, mutta lähdin. Joo, lähdin sitten murskapäälliköksi ja siellä oli uusia työntekijöitä pari ja välillä joutui olemaan yksi, vaikka oli kolme murskaa peräkkäin ja pyöräkone ja kaikkia. Joo, nämä murskat olikin sitten sandviikkilaisia ja no niillähän mä aloitin, mutta paljon erilaisempia kuin Lokomut. Sitten täällä oli 520 Hitachi. Siihen vasta mahtui tavaraa. Mutta ehti hyvin yksinkin sitten tehdä. Joo, tämä oli Hyvinkäällä Konneen pihalla. Ja meillähän loppui se työmaa siihen, kun meillä räjähti kaivinkoneen kauhaa, pohjapanos dynamiittia ja kivet lensi niin pitkälle, että 3 autoa hajosi siellä ja tämmöistä, niin kyllä se sitten mullekin riitti tuo homma. Ja sittenhän se piti miettiä vähän, että mitä tekee ja näin, niin kävin sitten nosturikurssin. Joo, eihän tässä nyt varmaan ihan kaikkia tuu, eikä muistakaan varmaan puoliakkaan, mutta mä pistän pikku videon tuosta kurssista. Joo, itellä kesti tämä kurssi joku 9 kuukautta plus harjoittelun. Nykyään se on varmaan joku 4 kuukautta plus harjoittelu, jos sitäkään. Vaikka 9 kuukauden jälkeen tuntui, että ei mitään osaa, vaikka oli aikaa niin opetella tuolla ja kaikkia. Joo, ja kurssilta pääsi sitten Hongistolle vähäksi aikaa harjoittelemaan ja oli vissiin töissäkin pikkusen, mutta sitten loppu hommat ja lähtiin yhteen romuvirmaan niin murskahommiin, betonimurskaan. Siellä oli tämmönen Tereksi etupää ja 420 Volvo syöttökoneena, tai niitäkin oli 2. Sitten täällä oli Hitachin purkukonetta ja Daewoo nousevaa hyttistä. Ja Volvoja oli välillä. Nämä vähän vaihtu, milloin mitä sattuu. Sitten piikkauskonetta joo, Rammeria. Ja purkukoneena oli välillä Hyundaita ja nämä oli vähän mitä sattui. Ja niin kuin arvata saattaa, niin kaikki korjattiin itse. Tai eni osa. Tuommoinen Scaniakin löytyi tuolta ja laitettiin sekin kuntoon, että saatiin ajaa tuolla alueella sitten tavaraa. Sitten nuorempikin poika pääsi kaivinkoneen hyttiin ja vähän testailemaan. Nuorena se aloittaa pitää. Joo, ja sitten jossain vaiheessa pääsi tuuraan noissa purkuhommissa. Ei ollut varmaan ukkoja, niin nämäkin on melkoisia koneita ja kyllä niillä lähtee. Sitten tuossa käsittelyalueella taas, niin kun yksi siellä oli, niin munhan piti tehdä tähän tämmönen kuljetin, että mä sain tarpeeksi tavaraa tuonne alle ja ehtiin ajaa ja syöttää ja kaikkia mahdollista yhtä aikaa. Oli se semmoista, että Tämä alue oli melko iso. Täällä oli kaikkia mahdollista rautaa, betonia, kaikki piti lajitella, puut. Ihan niinku mahdottomia ootti multakin. Mä laitan teille videon tästä.
Joo, ja syttyyhän mulla tuo Hitachiin pulverointikonekin tulleen. Siinä ei kauan mene, kun se on tuolla hytissä. Ja tämä oli niin huono, että sillä ei päässyt liikkeelle ei mitään, mutta näinkin voi käydä. Joo, ja sittenhän mä olin vuokravirman kautta ja sitten oli suoraan, mutta loppuhommat oli määräaikainen sopimus. Kysyi, että onko töitä. Venäjästä ei ainakaan tällä hetkellä, on niin hiljasta. Ei siinä sitten mitään, soitin Hongistolle. Aikaisemmin oli jo puhetta, että menisin niille takas töihin ja menin sitten sinne. Mutta kyllä se soitti vielä sitten tämä murskaukko, että olisi töitä, niin mä että ei enää ei jouda, että nyt mä oon muualla jo töissä. Tulin tätä ajamaan tätä koriautoa tuuraamaan Hongistolle 10 vuotta sitten melkein. Joo, tämähän ei ole kuin 2-akselinen, mutta puomia on 48 metriä, niin kyllä se on aina ihan rajoilla, että se on siinä ja siinä, että se on aina liian pieni kone, mutta joo, tällä on oltu melko vaikeissa paikoissa, korkealla, vaarallisissa tilanteissakin. Mutta aina sitä on jotenkin päästy. Tässä ei kärsi olla muuten kovin paha korkean paikan kammo. Mutta tällä pystyy ihmeellisiin asioihin kyllä tällä koneella, että on tullut tehtyä vaikka ja mitä ja siitä on aika paljon videoitakin. Ja laitankin tuosta pikkupätkä jostain hommasta. Kyllähän se aina pelottaa, kun tämmöisiä nostoja on. Mutta minä pelataan pikku videon tuohon väliin. Semmosia hommia. Ja ainahan nämä jää mieleen, että jos sillä alle koritetaan tai johonkin tosi vaikeaan paikkaan, että kyllä niillä vaan on päässyt. Ja yksi asia, mikä on jäänyt mieleen näissä voimalinjatyömailla. Kerran tämän meinasi upottaa. Ja kaivinkoneella jouduttiin repimään pois tätä. Aivan hirviä homma. Saatiin se pois sieltä ja äijät lähti menemään. Jätti mut sinne keskelle mettää. Hyvä, että se toimi kumminkin ja pääsin pois sieltä. Sitten just tämmöset nostot, niin purettiin tuo satamanosturi, niin nämä on todella vaarallisia, kun sitä puretaan ja osat painaa niin satoja tuhansia kiloja. Niin ja totta kai, kun kerta kurottajalla on ajanut kursseilla, niin pitihän se sitten täälläkin. Näilläkin on joutunut melko erikoisia nostoja ja todella tarkkoja nostoja tekemään. Harmiko ei ole enempää kuvia noista, mutta mä pistän vielä pikku videon tuohon. Ja sitten mielellään ajelee tälle talon parhaalla Tadano TR300. Voimakone. Jaa, no mutta samallahan se menee tuo 1060 liipperi LTM.
Tai sitten tämä 130, eli 1130 liipperi. Samallahan se menee sekin. Eihän siinä ole paljon mitään eroa. Tai no niitä on 2, uudempia ja vanhempia. Samallahan ne ajetaan nekin, joo. Iopeahan meillä on pari ja laveettia. Onneksi mulla ei e-korttia, eikä mulla ole digipiirturikorttia, eikä mulla ole nuo direktiivipäivät täynnä. Ennen joutui ajaa sitä Scaniakin, jos oli paperikiekko. Hioppia. Tää on meillä vielä tuo pikku LT tuossa ja sitten mähän oli unohtaa koko linkkuhomma. Joo, näitä linkkuja on 3 kappaletta tuossa ja minä niitä on pystytellyt ja korjannut. Niin joo. Niin ja en tainnut vielä mainita tähän hommaan, että mehän kyllä korjataan kaikki itse mitä vaan pystytään. Täälläkin. Aina. Kaikki. No, jos ei ole mitään tekemistä, niin no sitä on aina jotain räplättävää on. Ja joo, kyllähän tuossa on saanut niinkö, jos on yhtään turhaa aikaa, niin rakennella kaiken näköistä, mitä tarvitaan tuolla töissä ja tämmöistä. Ja semmoista. Joo, nuo pikkuvideot, mitä tullut tuossa välissä, niin nehän löytyy TikTokista, ehkä tältä YouTubestakin, noissa sorteissa. Mutta joo, niitä on niitä videoita jonkun verran jossain aina. Joo, ittiä ei kyllä haittaa, mähän tykkään tehdä ja teenkin kaikkia, mitä vaan voi kokeilla, niin en oo sillä, että ei osaa, koska ne on ihmisten tekemiä vehkeitä. Kaikki osaa tehdä kaikkia, jos vaan viittii yrittää. Ja maalaisjärki on kova sana. Mutta joo, en tiedä, teenkö sitten liikaa. Tämä elämä on jo kumminkin, no varmaan yli puoliväliin, niin saa nähdä mitä sitä miten jatkossa jaksaa tai tämmöstä, mutta ei pysty kyllä jäämään niin tekemättä mitään, niin jotkut, että istuskelee vittu vaikka koko päivän perseellä, jos ei ole hommia, vaikka niitä on aina. Joo, en tiedä. Aika kauan menneet tässä videoteossa, mutta eihän siinä mitään. Hyvä se on välillä tehdä tämmönenkin. Paljon jäi kertomatta. Jos tulee mitään mieleen kysymyksiä tämmöisiä, niin vastailen kyllä. Vastailen kyllä, jos muistan kaikkia, mitä sitä on tullut toilaantua ja tehtyä. Mutta joo, kyllä siinä oli jo nyt tälle kertaa ihan tarpeeksi. Seuraava video.